paikalla? Mitään. Me ollaan paikalla. Ei ollut tämä päällä. Onko nyt valmis? No nyt on puheenjohtaja valmis. No niin, ja aletaan jakaa naisten SM-trippelimitaleita. SM-pronssia 2022. Tuula Ahonen, Kirsi Aalto, Marita Railio, kaikki on Kallion kirja. Ei se ole väliä. Kiitos. Terpalo on kyllä hyvä homma. Olkoon. Opeta Elena Kuivatniemi-Lehti, PCP Pori, Kati Nieminen PSC Järvenpää, Montti Raitasala, Helsinki Koulu. Häviskö kaikki? Tuolta tulee. Täällä veteraanit tulee rappusia pitkin. Mistään monta muuta. Sinna ainoa, joka ei ole veteraani. Ei Päivi ei ole myös. Päivi ei vielä. Ensi vuonna. Tämä oli naisten veteraaniturnaus. Anteeksi. Se on vaan tosiasia. Eikä Päivi ole vielä. Ensi vuonna vasta. Nollapaidolla on kyllä aika monta mitalia otettu. Täytyy muistaa laittaa seuraavaan. SM-kultaa, Niina Hätönen PSC Järvenpää, Lehtonen Palkvist Päivi Turku ja Mirva Näsilä PCP Pori. Hyvä Mirva! Hyvä Pori! Missä on lippikset? Hyvä Turku! Tulkaa vaan lähemmäs, älkää kauemmas. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Sitten vielä uuden karhean mestan sitten. Ei todella mitään. Saa hymyillä. Saa siis nauraa tässä vaiheessa. Ottakaa vielä vähän, jos voitte siitä varjota. No niin, nyt on näyttää jo vähän paremmalta. Onnittelut. Kiitos. Ja sitten hei vielä perinteinen haastattelu, voittajien haastattelu. Ninna ja Mirva ja Päivi. Täällä on ujoa porukkaa, täällä tullaan niin innokkaasti. Päivi, miltä tuntuu? Tällainen perinteinen kysymys. Hyvältä tuntuu. Mirvalle on täällä kisoissa toinen mitali, toinen kultamitali, eikö niin? Ja Ninna ja Päivi aloitti mitalisaalistelun. Miten huomenna tapahtuu? Ei tää on ainoa kisa, missä mä pelaan. Ihan totta, ja kultamitali. Sulle riitti. Sä satsasit kaikki tää. Joo. Tarpeeksi. Okei, on. No niin, hienoa. Mites Ninna, pelatko muita? Kenes kanssa? Satun kanssa, ja ootko lauantaina haastamassa singelissä porukkaa? Ei sellaisia. Okei. Nopea laskutoimitus on hirveän helppo kysymys. Laskette teidän mitalit yhteen, Suomen mestaruusmitalit, nyt nopeasti tässä näin. Paljon tulee? Mä en tiedä. Ei mitään tietoa. Ei ole mitään. Okei, sellainen nopeasti. Mirvalla noin 70, onko jo rikki? On, yli 70. Ninnalla on sellainen 30 reilu ja Päivillä on 25. On sulla varmaan 25. Se on sellainen 130 suurin piirtein tässä näette. Onnittelut kaikille ja ei muuta kuin tsemppiä peleihin, ketkä vielä jatkaa pelejä. Kiitos paljon. Yksi väkikuva tähän.